Moikka, se on Demoninen täällä ja tänään mä aion koeajaa FIFA 18 nettiominaisuudet. Jos sä tykkää Fifasta, voi olla, että tää ei oo sun video, mutta jos sä tykkää taas mun videoista, niin voi olla, että tää on sun video. Ei voi tietää, joten kannattaa katsoa ja kokeilla. Ei oikeesti kannata katsoa, jos sä tykkää Fifasta. Mä kuvasin FIFA 17 videoita, joita mä en koskaan julkaissut, koska niistä tuli niin pitkiä. Joten ilman selittelyjä, mennään pelaamaan viime viikolla julkaistun FIFA 18 nettipeli. Mä pelaan netissä nyt ensimmäistä kertaa. Mä oon valmistautunut siihen, että mä häviän. Mä odotan vaan tappiota ja toivon parasta. Vaikka todellisuudessa tilanne on myös se, että mä oon pelannut FIFA 17 satoja tunteja. Joukkueena totta kai yksi ja ainut Manchester United. Ja nimenomaan se, että mä lähden sillä kokoonpanolla, millä mä pelaisin, jos kaikki pelaajat olisi terveenä. Eli siellä on Lukaku ja Zlatan kärjessä. Sen lisäksi sä pääsit ehkä todistamaan myös sen, että missä kohtaa on mahdollista nähdä Tommi Manninen rikki ihmisrauniona ja vihasena ihmisenä jopa, niin on FIFA-peli, ketä meillä on vastassa. Manchester City! Oikein hyvä nettipeli, koska tässä on nyt tämmösen niinku paikallisklassikonkin tunnelma. Uuden FIFAn tullessa on aina hirveän hauskaa, että kun ei voi ihan varmaksi tietää sitä, että minkä tasoisia kaverit on, koska ei ole vielä päässyt eteneen mihinkään divisioon. Mäkin oon 9 divarissa nyt ja voi olla, että tää on tää ensimmäinen FIFA ja se kokeilee vasta tätä peliä. Tai voi olla, että se on pelannut jo monta vuotta ja ainakin sillä tavalla purkaa tällä hetkellä mun puolustusta, että mä en voi puhua! Yes. Ja pallo pois. Blindilta hieno haku sieltä. Vasemmalla laitapakin paikalla olisi ihana saada joku manu, mutta ei ole löytynyt ja pääseekö heti Marsan läpi? Ja jääty! Ei voi! No, kuitenkin osoitti, että silläkin, oli just sanomassa silloin puolustuksessa aukko, mutta näköjään vähän kaikilla. Älä vedä! Pura! Jees, hyvin purettu. Älä viitti! Nyt meni helppo. Onneksi veti ohi, mä en huolestua tosi pahasti. Se oli ihan omaa puolustuksellista tyhmyyttä. Tässä uudessa Fifassahan tää niinku ehkä, en mä tiedä, että onks niinku koko peli vähän hitaampi kuin 17. Mutta ainakin silleen, että nopeiden ja hitaiden pelaajien ero on paljon selkeämpi. Jonka takia sit on mahdollista, että noi nopeet pelaajat pääsee pakkiin ohi. Ois nyt mennyt keskitys loppuun saakka. Ja nyt on pakko keskittyä, koska tää tulee läpi joka suunnasta! Niin kuin tuomarikin sen sanoi, it has been coming. Hyvä, laita pelattiin auki. Ja jaloille, älä tuu jaloille! Pidä sisällä ja vähän yrit. Noni, Lukaku oli haistelee hyvin. Ja edelleen, älä tule eteen! Se oli helppo. Miks sä oot lähtenyt nousuun saman tien? Ylös vaan. Siihen tuli helpot kynät ja sit vaan! Katoin jo, että se oli sisään. Puoli tuntia pelattu. Kyllä tässä vaiheessa pitäisi olla jo maali. Ja mulla on mukaan yksi veto vaan. Niin mulla on ollut vaan ne pari kuihtunutta hyökkäystä ja toi. No joo. Zlatan tekee nousua, mutta kun ei ton ikäisillä jaloilla oikein lähetä enää nousee. Jes. Hyvä. Marsal, taistele nyt vähän. Sä et oo kentä fyysisin, mut et saa huonoa. Oli siellä nyt joku hihassa, jos se pallo tolla tavalla lähtee. Nyt on nousijoita. Pogba, mene läpi. Oot isompi, komeempi, parempi ja vedä. Kuinka pahasti päin? Onneksi täällä on pitkiä miehiä menossa boksiin puskee. Zlatan. Eikö kukaan mennyt? Eipä tietenkään. Mut Valenciat hyvä nousu ja sit vaan! Se teki tommosen Evertonin vastaan takaa, se olisi lupea. Puoli ajalla. Aika lailla just niin karmea ottelu kuin mä ajattelinkin. Puhuessa sitä on pahasti jäljessä. Tekee innovatiivisesti huonoja ratkaisuja hyökkäyksessä. Sit vaan juoksee R2 pohjassa eikä se niinku koeta tehdä mitään järkevää kynää. Resuming match, ai tää on ihan uusi ominaisuus. Se ei ole ennen näyttänyt tolta.
ihan hauska, niin kuin siitä tietää sitten sen tilanteen, että onko se toinen vastustaja niin kuin painanut pois tauon. Toi oli hyvä lisä. Ja vahva puolustus. Luulot pois. Hyvä Matik, hyvin seurattu pallo ja vielä läpi siitä. Ja Zlatan tappele. Ja länget, joo. Koko ajan syöttää jalkaa ja mä en pysty hyödyntämään sitä. Sit vaan pitkillä eteen. Ja takas. Ja laittaa auki. Pidä se. Joku 100 kilon. Hyvä. Ja sit sä törmäilet siellä. Kaatukaa sit, jos te menetätte ne vauhdit, niin saatte ees pilku. Ketään pikavaihas. Rashford ehdottomasti sisään. Ensinnäkin tosi kiva ominaisuus toi pikavaihat, mikä tähän on tuotu, koska se tarjoaa väliin vähän tyhmiä pelaajia. Eli ettei tarvitse mennä tuonne valikkoon, vaan voi niinku takan liipasimia painamalla vaihtaa pelaaja. Mutta tämmössäkin pelissä, niin oikeastaan tärkeämpää on vaan se, että saa niinku niitä tuoreita jätkiä kentällä, niitä tykkään uudistuksista. Mitä tulee tuohon Rashford Marshall kaksikko oikeassa elämässä, jos joku seuraa Manun pelejä. Oma mielipiteeni olisi, nyt ei ole aikaa näköjään puhuttaa. Onneksi se painostui vedossa. Niin siis Rashford voisi pelata kärjessä Lukakun kanssa, niin Marshall voisi olla aina avauksessa. Nyt mua taas riepotellaan. Blind, oot sä noin väsynyt? Mä en ansaitse voittoa, mutta en mä ansaitse tätä maaliikaa. Siis Blindi jäi kuin juoksuhiakkaan tossa. No. Lähetään nyt tekemään ekasta yhtä maalia, pojat. Yhtä maalia. Hyvä, siinä oli jo väli. Mä harrastan hirveen huonosti, kun mä osaan kyllä niinku ottaa ton vauhin pois ja mä osaan niinku... Joo, siinä kun tulee 3-0. Se tietää itekin, että mä oon ihan pelle. Tosta maalista näki, että sitä ei kyllä kiinnosta mun taso ollenkaan. No ainakaan enää ikinä filmatisoi yhtään FIFA-peliä. Se on ihan varma. Ei ollut paitsi. Saanko mä vielä palloa, että mä vaan jotain muodostelmaa, jotain miehiä, mutta ei jotain niinku. Mä teet sä maali eka. Eläviit. Puhas. Jalat solmussa. Ja pääst yhden ohi, pääst toisen ohi. Ja jäätyy sinne alueelle. Anna Pogba jalkaa. Ei kuka se on, mä en tiedä. Mä vedän vaan. Vaihtomiehen. Ja et saa anna Lukaku mulle sit, kun se on ensimmäisenä siihen. Siihen jäi. Just niin ihan tästä rumaa ja piskaa peliä, kun mä ajattelinkin. Mä rakastan FIFAa. Mä vihaan häviimistä. Mun harmittaa, että mä oon parempi tässä pelissä. Koska yleensä tää menee just näin. Ja silti mä vietän iltani tätä pelaamalla. Ja mulla on just niin hyvä fiilis, kun tästä pelistä välittyy. Mut nyt mä päätinkin, että koska mä oon näin huono, mä aloitan edes futtia. Mä oon pelaa seasonia, mä pelaan konetta vastaan, vaikka amatööritasolla. Ja silti, miettikää miten huono taso meillä on esim. YleX:llä, koska mä oon voittanut 3-4 YleX:n FIFA-turnauksesta. Mä pärjään kavereille, mut netissä joko taso on liian kova tai mä en pääse jotenkin niinku fiilikseen, kun ei nää vastustaja tai joku. Olihan tää nyt taas munaton esitys. Mut kiitos videosta. Tai siis en kiitä edes itseäni tai eSportsia, vaan kiitän sua katsoja. Kiva, että katsoit videon. Pistä peukku, jos tykkäsit. Jättäkää kommenttia, pistäkää tilausta, pitäkää hauska päivä ja nähdään ensi videolla. Morjens!